Onko täällä ketään Timoa? No niin, Timot. Onko vähän rauhassa? Eikö oikeesti? Älkää ottako Timot henkilökohtaisesti. Nimittäin mä oon huomannut semmosen jutun, että kaikki Timot, ketä mä tunnen. Okei, mä en tunne kaikkia Timoja, mä en tunne teitä. Mutta kaikki Timot, ketä mä tunnen, ne on vähän semmosia... Aina kun on Timojen kanssa tekemisissä, niin pitää olla vähän silleen niinku Timo, ei. Timo, ei. Timo! Ei saa. Mä en tiedä, mikä siinä on. Onko Timous joku ominaisuus? Vanhemmat on synnytyslaitoksella silleen, että tää on ihan selvä Timo. Ei se, en minä tämmösen, ei. Ota sinä, ota sinä, en minä halua. Hirveästi Timoja kotona, en minä halua, mihin minä... Aina vaan, Timo, miksi minulle? Ei, tuonne verhon taakse piilo. En kuule mitään. Mikä siinä on? Timo ei höyryä pakkasessa.